Ylläksellä ollaan. Se on Kotkan supermies ja Kerava Claudio. Koht mennään. Mä menen täysin ja Marko ei mene ihan täysin. Niin ja arutellaan, että se pysyy perässä. Niin. Älä vilkuile taakse kuitenkaan hirveän näkyvästi, niin näyttää, että mäkin menen kova. Punainen reitti. Toivottavasti ei satu mitään. Ja tarinaa riittää, kun tuo varmaan se 6 minuuttia alas kestää. On siinä höpöttämistä. Oho. Jes, katsotaan. Noniin, rock out with your cock out, niin kuin sanoiko Lemmi Kilmisteri sillä. Selvä, sitten lähdetään maailmankappia. Maailmankappia, tätä on ajeltu sukset jalassa kovasti, mutta ei niin kauheasti pyörällä. Että katsotaan, miten tässä käy. Onneksi tämmönen kovan luokan pyörämies edessä, niin voi vähän seurata linjoja. Kun täällä on muuten ihan hukassa, kun täällä on niin perhana liukasta. Ja muutenkin aika rankkaa raffia shittiä. Iso permi täällä on tehty. Pikkasen on kenkkuja ja sokkoja osat paikasta. Joutuu kyllä sillä lailla niinku ajatuksella menee, ettei ihan hirveesti sattus, mutta siitä pikkasen ilmaa noin. Ja taas permistä vauhti pois. Joutuu jopa vähän polkemaan täällä. Jaha, tässä on semmonen keikku, ettei voi sattua, jos menee ylittä. Noin. Ja tää oli tää omituinen permi, noin. On vähän enduropyörällä taas opettelua, kun on mäkipyörällä paukuttanut Ruotimaalla, niin pitää vähän keskittyä. Mutta kyllähän ne tästä. Oho, siellä otettiin vähän kunnolla ilma. Ja taas joutuu polkaseen. Sitten lähdetään taas vettä. Täällä on paljon satanut, kun on tämmösiä vesirännejä, mutta eipä nekään anna haitata. Ja sitten mennään vastatuuleen. Toivottavasti kuulette kaikki hyvät jutut. Herrulla vauhti pois. Ja semmonen. Sitten oikeeseen permiin. Tää yläosa on tämmönen pikkasen kenkku. Mutta ajomiehet tykkää. Sitten otetaan huippunopeus. Varataan noita. Tässä on vähän tämmönen, katsotaan. Step up, ei mee. Täytyy vähän tota rakkakivikkoa varoa. Siinä tulee avomurtuma, kun sinne menee. No niin, siitä niin peräsivulle. Seuraava ränniä. Tää on kyllä, Marko huomaa vain, että se ajaa sen verran rauhasta. Näyttää, että meikäläinen pysyisi oikeesti perässä. Jep, jep. No niin. Jaha, sitten katsellaan, tässä oli. Mitä tässä nyt oli? Wow. Wow. Vauhtia saa tosiaan ottaa pois, kyllä näin paikka. Niin perhana, liukasta. Wuhu, hei. Siitä niin. Tuplattaa hyppyrimisiä. Hyndä. Jaha. Jaha. Siitä niin. Wuhu! Jaha. Ranskalainen linja. Otetaan oikkariin. Nyt olisi lähtenyt toinen pätkä. Nyt ollaan täällä kohta puun rajassa, niin päästään sieltä niin sanotun länsirajan suuntaan. Jaha. Ei ole porojakaan vielä näkynyt, niin ei ole tarvinnut niitä väistellä. Hissilipu kun haen, niin sanovat, että varo poroja! Vähän tämmöstä. Meillä olisi tämmönen. No perhana! Onneksi ei oo pitkä matka alas. Jaha! Humppa jatkuu, mutta sooluna mennään alas. Katsotaan. On se aika kova jätkä juoksiakin näköjään, kun noin pitkä. Ei mitään, kun onnea menestystä. No niin. Sitten mennään itekseen, katsotaan mitenkä tässä käy. Tännehän se taisi olla. Mä nyt väärin muista. Joo, kyllä. No niin, sitten kuten näette, täällä on pikkasen tätä irtomatkua. Joutuu vähän. Huhu! Ai ai! Vittu, peräliinkussa mennä. Ei hyppyliinkussa vaan. On niin irtonaista. Oh! Lähti eturengaskihalta. Noin, hypystä yli.
Seuraava. Hei hei! Onneksi saa just jalan kiinni takas lukkoon. Jaha. Toki paha kun on jo vauhdin näyttäjä edessä. Joutuu soolona menee. Aivan kauheeta. Wuhu! Ja vauhti pois. Mikä ei mene ihan tuplasta yli siitä. Sitten noin. Hyvä ettei kieli jäänyt hampaat. Ja siinä on semmonen kaari. Mikä se on vähän tommonen. Homma jatkuu. Ei oo helppoa. Ei oo helppoa kun ei oo henkinen meittori edessä ajamassa. Tää oli helvetin liukas. Noin. Sitten tulee vähän laiturisettiä. Parilla dropilla. Siitä niin! Ja seuraava. Siitä niin! Ei, ei, ei! Onko joku huutanut takana? Ei oo! Oi! Saatana kun eturengas lähti alta. Saa kyllä ihan oikeesti olla hereillä. Tää on niin vitun liukasta. Anteeksi taas. Spontaani kiroilu. Ja sitten mennään taas. Vähän siitä mukamas manuaalina. Kun ei osaa, niin ei osaa. Ja hyndä. Noin. Permii vähän vauhtia pois. Siinä ei ole niin paljon irtohiekkaa. Sitten tulee nää Markon spesiaalikurvit. Ja taas lisää vaan. Tämähän menikin ihan reisille. Ei muista. Sitten mä lisää loikkaas. Kumpuu. Nössö kun on, niin ei uskalla. Sitten droppi. Ei! Noin. Ai. Ja viimeiset permit siitä. Vauhdilla ulos. Noin. Ja ratamestari erikoinen. Eli sahapuru. Luonnollinen jarru. Ai. Ja sitten viimeinen rullaus. Viimeinen rullaus pihalle. Oli mut aika likellä pannut siinä yhdessä kohtaa, et huomannu. Mutta semmoista hengissä ollaan ja jotain. Moilanen, Claudio suosittelee.